No niin, tässä olisi sitten uusi Absiman Graveleri, joka on sukulainen tälle hyvin suositulle Serpalle. Niin tästä on tehty nyt tällainen riisuttu versio, poistettu korista kaikki valot ja skalekilkkeet. Ja sitten tässä on sitten samalla tavalla otettu lukkojen servot ja lukot pois akseleista. Portaali ja akselinen Graveleri, aika beefy kamaa, toimii kyllä erittäin näpsäkkäästi, hyvin tällaiset Hyrax-tyyppiset renkaat, tulee vakiona harjallinen motti, nopeuden säädin, ohjain, jossa on ihan kiitettävä määrä säätöjä, että siellä on pystytään tehoa säätää, siellä on kaasun, ohjauksen trimmi, ohjauksen keskitys, kokonaiskääntyvyyden rajoitin, täältä pystytään tehoa säätämään, että onko siellä 100% vai 5% ja niin päin pois. Servojen käännös ja näin päin pois. On erittäin asiallisen näköinen ja tuntunen mankka. Korina siellä on tällainen Bronco Style koppa, joka näyttää ihan särmälle. Auto on ihan niinku hyvän näköinen perussetti ja koppakin on niinku ihan style-kokonaisuus. Että sitten päästään kokeilemaan heti kun kelit sallii, saadaan vähän fiiliksiä, että minkälainen se on, että tuosta Serpastahan on ollut pitkä kokemus, että miten se pelittää ja siinä on ollut ihan hyvä pössis, että se on ollut ihan hyvä laite, että ihan mielenkiinnolla odotellaan, että miten tämä menee tuolla maastossa.